Joo, se olisi ihan hyvää torstai-iltaa tässä ja tossa. Ja joo, tossa mä en muistanut mainita, niin mä mainitsen nyt viime perjantaina, viikko sitten perjantaina, kun meillä on perjantaisin leffapäivä. Katsotaan vähän jotain leffaa ja tommosta, ja kun on viikonloppukin tulossa, niin viime perjantaina katseltiin tältä Clint Eastwoodin ohjaamasta näistä koneita kaksi leffaa, niin tämä Kirjeitä Iwo Jimalta. Katsottiin se viime perjantaina, ja nyt meillä olisi sitten tarkoitus nyt huomenna, eli kun tulee huomenna, meillä olisi kans leffapäivä, niin kysyin, että jos me katsottaisiin tää olisi meidän huominen leffa, Isiemme liput. Joo, taisi meillä huomisen leffa olisi tässä. Tän nappaa sitten matkaan huomenna ja siinä olisi loistava leffa sitten. Joo. Ja tässä nyt noin. Noin, ja sitten meillä olisi testattavaa tässä sitten. Olisi testattavaa tällaisia extra tortilla chili. Näistä tällaisia chilisipsejä. Maistetaan ihan tavallisesti. Ihan tästä vaan otetaan ja maistetaan tästä ihan. Tästä tämmösiä. Ei näissä hirveästi. Pieni tulisuus on tässä. Maistuu vähän sen pieni semmonen, että on tulisuutta, mutta ei ole semmoista kunnolla, että kun maistaa, niin tulisi tulisuutta kunnolla sitten. Ihan. Mitä mä en ennen nuo. Annetaan 3/5. Ihan syötäviä on. Ovat noi. Mitä me voitais testata niitä? Otetaan tota. Meillä olisi tota täällä niitä varten ostettu dippi. Niin olisi tällaista dippiäkin. Avataan toi takas siinä. Noin. Sai sen auki. Eli meillä olisi nyt tällaista dippiä kuin Tex Mexican Hot Salsa. Hot. Vahva salsakastike. Tällaista dippiä olisi nyt. Olisi testissä sitten noitten sipsien kanssa. Tää on kyllä on pikkusen tulisuutta tässä, eli tästä voidaan antaa, no ei nyt ihan, ei ihan neloseen pääse, mutta kyllä tällekin annetaan 3/5, joo. Saisi kyllä olla potkua vähän enemmän, että tulisi tulisuutta kunnolla, mutta ihan maistettavaa tää on, ihan syötävää tää on, että joo. Joo. Ihan. Kyllä maistuu. Joo, ja sitten tossa tuli hankittua. Nyt kun tota, mulla on tää salkkari DVD, tää on se ensimmäinen, missä on 40 jaksoa, niin tuli samalla otettua sitten tämä salkkari DVD, eli nyt on 90 salkkaria. Nyt mulla on nämä molemmat salkkarin DVD, pääsee sitten fiilistelemään niin kuin salkkareita sitten. Oikein kunnolla salkkarita pääsee sitten fiilistelemään. Nämä on paremmat salkkarit, nämä vanhemmat salkkarit kuin nykyiset. Joo. Eli tästä tää torstai-ilta
menee ihan näin tällaisella pienellä torstain leffaillalla. Joo, näihin kuviin ja tunnelmiin.